Q&A, eli kysymys- ja vastausvideo. Teiltä on tullut paljon kysymyksiä ja mä oon valinnut nyt niistä, että mä ajattelin ottaa joku tällainen 15 kyssäriä ja mä vastaan nyt niihin. Aloitetaan tosta, että Sirri Marja alaviiva UJ kysyi mut, ketä tubettajia aloit itse ihan ekaa stalkkaa? No silloin kun mä aloin seurata ylipäätään YouTubesta mitään, niin ensiksi oli Vespa. Sitä mä kattelin jonkun aikaa ja sitten seuraavaksi Ed Speaksin. No ne ihan ensimmäiset. Sen jälkeen on tullut vaikka kuinka paljon ja vähän vaihtunutkin tietysti. Sitten tää seuraava kysymys, en tiedä onko tää nyt ihan tosissaan kysytty. Suhki98 kysyy, mikä puhelin sulla oli ala-asteella ja saiko silloin ottaa kouluun sun lempiväriin? Siis mikä puhelin? No ennen kuin mä olin koulussa, niin meillä ei ollut minkäännäköistä puhelinta. Sitten kun mä menin kouluun, niin suurin piirtein niihin aikoihin meille tuli lankapuhelin kotiin. Se oli eteisen pienellä pöydällä ja siitä meni johtoseinään. Ja sehän ei ollut siis mikään laturijohto, vaan siitä kulki ne puheet sen johdon kautta. Ja eikä ollut mitään näppäimiä näin, että painetaan, vaan oli tämmöinen kiekko, mistä valitaan numerot. Eli saiko sen ottaa kouluun? No ehkä koulun puolesta olisi saanut, mutta ei silloin olisi voinut kuitenkaan soittaa sieltä minnekään. Ja mitä mun vanhemmat olisi mahtanut ajatella, jos mä lähden kouluun ja mä otan sen puhelimen eteisesti irti ja laitan reppuun. Ehkä ne olisi vähän ihmetellyt. No sit lempiväri on musta. Eniten tykkään musta. Jippi.Nicolas Cage kysyy, kumpi haluaisit mieluummin, osata lentää vai saada sika paljon massia? No lentäminen voisi olla hetken aikaa ehkä hauskaa, mutta miksei ennemmin sika paljon massia, koska silloinkin voisi lentää. Sitten voisi hankkia vaikka oman suihkukoneen tai jotain. Eli mieluummin sika paljon massia. Sitten kirjaston täti kysyy tällaista, kuka Astrid Lindgrenin hahmoista haluaisit olla? No jos mä olisin esimerkiksi veljeni leijonamieli, niin mä olisin kuollut. En mä sitä haluaisi olla. Sitten jos ajattelee Peppi, no silläkin oli sika paljon massia, että se on hyvä, kun se faija jätti sen kapsekin niitä kultarahoja sinne. Mutta toisaalta, kun sillä oli vain kaksi kaveria, ja sitten se sossu muija jahtasi koko ajan sitä ja yritti laittaa jonnekin lastenkotiin, ei sekään ole kiva. Että oikeastaan Valteramäen Eemeli vois olla sen puolesta, että se oli vaan semmoinen niin kuin aika, kuin mä sanoisin, väärin ymmärretty nuori. Se oli hirveän hyvän tahtoinen. Kuitenkin sillä vaan meni aina kaikki ihan pieleen. Ja sitten se faija rakesi aina, kun se teki jotain. Se vaan yritti auttaa. Esimerkiksi se, kun se veti pikkusiskonsa sinne lipputankoon. Eihän se nyt voinut, sehän halusi se Iida sinne. Eikä se voinut tietää, että rouva Pekkala luulee, että siellä on Tanskan lippu, kun sillä oli punainen tanttu ja valkoinen förkkeli päällä. Mitä kieliä osaat ja missä oot käynyt, oliks kivaa kysy Marko XX. No, suomi, ruotsi nyt tietysti ja sitten osaan hiukan viro ja englantia ja en oo hirveesti matkustellut, on käynyt tietysti Ruotsissa, Virossa, jossakin paikoissa, sitten on Lanzarotella kerran käynyt, sitten on aikaa. En oo mikään silleen hirveen hyvä kova matkustelemaan, että tulee ihan Suomessakin sit matkautuu jonkun verran. Mitäs mä löydän täältä sitten? Otetaan tosta Uppomuna95 kysyy. Näetkö painajaisia ja mitä pelkäsin pienenä? Pitäisi olla varmaan, mitä pelkäsit pienenä? No hirveän harvoin näen mitään painajaisia. Mä oon lukenut jostain, että kaikki ihmiset näkee unia, mutta suurin osa unohtaa suurimman osan niistä siihen mennessä, kun ne herää. Ei mulla ainakaan mitenkään niinku tyypillistä, että näkisin painajaisunia tai ylipäätään, että muistaisin unia seuraavana päivänä. Toni Saarinen kysyy, mistä mörkö tulee? No äsken mä tulin saunasta, mutta sä varmaan tarkoitit sitä, että mistä tää nimi tulee. Se on vaan mun vanha lempinimi ja se on ollut joku aikaa, ettei ollut käytössäkään, mutta mä otin sen nyt taas uudestaan tänne tuben puolelle, kun se tuntui ihan kivalta. Sitten
Ama alaviiva Deux. Onko sulla lemmikkejä? Jos niin mitä? Jos ei, niin mitä? Siis joo, ei ole lemmikkejä. Enkä oikeastaan välttämättä haluaisikaan. Koira nyt esimerkiksi voisi muuten olla kiva, mutta kun se sitoo niin hirveästi ja mä oon niin liikkuva, että mulla tulisi vaikeuksia sen hoidon kanssa ja muuta. Kempo Kaiutin kysyy tällaista, että luuleks, että joku katsoo sun videoita, kun oot niin vanha? Näkyykö se? Ei siellä oikeastaan ketään ole. Mutta mä luulen, että yksi nimimerkki Kempo Kaiutin katsoo, koska se tiesi laittaa mulle kyssärin. Mutta ei kukaan muu varmaan kato. Mr. Utelias Boy kysyy, onko siskoja ja veljiä? Mulla on pikkusisko. Muita sisaruksia ei oo. Sitten Retardi kysyy tällaista, onko sulla lääkitys kunnossa? Ei oo. Ei todellakaan. Mulla on ollut viime päivinä ihan hirveä yskä, eikä mulla ole mitään kunnon yskälääkettä. Mun on mentävä apteekki, tästä ei muuten pääse millään irti. Jani.the.fist. Oletko kova tappelee? No en oo. En oo yhtään sen tyyppinen. Sitten Nutcracker, MP Matti Nykäsestä. Tarkoittaakohan tämä nyt, että mielipide Matti Nykäsestä? No, hänellä on ollut omat ansionsa aikoinaan, mutta kyllä mä vähän laittaisin hänet samaan sarjan kuin nyt vaikka Vesa Keskinen, Johanna Tukiainen, Niko Saarinen, Tauski Peltonen, tällaiset. Että sen verran nyt voisin sanoa MP:tä. Sitten tällainen olisi vielä kiva, kun Gravitar Killer kysyy multa, että teetkö joskus videon jostain, mihin me saatais vaikuttaa? Joo, oikein mielellään. Musta on kiva, jos laitatte lisääkin ehdotuksia. Niin kuin tää oli hyvä ehdotus, tää tuli teiltä tämä kysymys- ja vastausvideo. Laittakaa joko tohon alapuolelle, tai sitten ihan sähköpostilla yhtä hyvin, niin morkoperjantai@gmail.com. Muutenkin voi laittaa ehdotuksia tai lisää kysymyksiä. Mä teen varmaan tällaisen uudestaan, sit kun taas on tullut jonkun verran kyssäreitä. Mutta tää oli nyt tässä. Sitten seuraavaksi nähdään taas ensi perjantaina. Se on moikka!